No niin. Mites menee, murmelit? Perkele. No. Mitäs muuta? Ei oikeastaan mitään ihmeempää. Tässä on tässä kamerassa huono juttu, kun tässä on tää läppä, näytön tää syleemi rikki. Se on löystynyt, niin se ei oikein toimi. No, se nyt kuvaa mitä kuvaa. Mä en näe tosta näytöltä sitten näyttöön. Näen nyt hirveesti, että miten kuva on kohdistettu kohdalleen, mutta ei se mitään. Ei se mitään, otin tän kevyemmän kolmialan käyttöön tähän näin. Ja vielä ei vielä tässä olla näissä pitäis kohta lähteä nukkuun, kello on 10 tossa, ja mä ajattelin jotain hyvää itselleni. Mä otin omenan. Nyt mä ajattelin tästä hilloa siihen laittaa. Makeita hilloa. Hyvä yhdistelmä. Otat omenaa. Ja hilloa. Ja toimii. Aika hiljainen päivä tänään ollut. Ja unohdin ottaa ton yhden jätesäkin. Että saan nämä kaikki pahviroskat ja kaikki roskat pois, niin unohdin sellaisen ottaa. Pitää ostaa tuossa varmaan huomenna hankkia vähän isoja jätesäkkejä. Rulla jätesäkki. Rulla sellaista. Että saan tätä pahvit pois. Kaikki roskat pois. Joo. Sitten mä oon tässä vähän jo aikaisemmin tänään katselin vähän tätä Soneran Telian uutta mainoslehteä. Täällä olisi Levonilta 320i-15ikpn Ilkka Kari Pani niin, eikö mikä Benjamin Niilo. Tyylikkyyttä ja uusimpia komponentteja samassa paketissa tehoista vastaavat Intel Core i5, 7200 prosessorin suoritin ja erillinen Nvidia-näytön ohjain. Lisäherkkuuden on muun muassa Full HD-näyttö, SSD-tallennustila, USB-C ja Dolby Audio stereokaiuttimet. Maksaisi vaan nyt 600. Normaali hinta on 700 ja sen saa kytkyllä 19,24 € kuukaudessa. Sitten olisi 999 € lähemmäs melkein 1200. Eikö 1100 olisi melkein tässä. Tääkin on Levon J520. Sitten on 400 lähemmäs 500 kone. Mullakin on tommonen Acer Aspire. Läppäri opiskeluun muuhun käyttöön, 4 gigan käyttömuistia ja nopea 250 gigatavun SSD-levy, 15,6 tuuman Full HD-näyttö, monipuoliset liitännät. En tiedä, olisiko niin hyvä. Sitten on melkein 1200 olisi hinta. Sielläkin olisi 30, melkein 40 olisi tuolla kytkyllä. Vähän siikannut uutta läppäriä, joka toi Manhattanin nuhjun, ettei sillä mitään tee. Eikä 120 ide toimi mitenkään. Se on ihan täynnä. Huutaa hoosiannaa koko tietokone. Ei siitä mitään. Enkä mä noista pöytäkoneista sen ihmeempi tiedä yhtään mitä kannattaa tilata mistäkin. Ja nyt kun menee tilaamaan, niin voi saada ihan tilaukset voi olla ihan päin sitä mettikköä. Ja tulee kyllä niin ja voi tulla sanomista, että
meni tilaamaan taas ihan päin persettä, olisi kannattanut kysyä ensiksi siltä, joka tietää noista tietokoneosista ja tällaisista, mitä kannattaa tilata ja mihinkä hintaa. Niin. Mä en ole hirveästi mikä, on se hieno tietokoneenakin pelata, mutta mieluummin mä haluan sellaisen koneen, mitä pystyy hyvin editoimaan, käyttää tätä edittiä. Kun meillä on varma, että onko tossa, onko Windows 10 enää Windows elokuva työkalua tai Movie Makeria, onko sitä enää Windows 10? Joka muuten on ihan paska. Muistakaa se, tupatkaa Movie Maker ja elokuvatyökalu nyt sinne. Sinne ihan minne vaan voitte sen pistää. Se on paska, niin se on paska. Et kaikki hehkuttaa, jos saakutin Windows elokuvatyökalua tai Movie Makeria niin paljon kuin lähtee, niin mä voin sanoa, että se on paska ja se on niin paska kuin olla ja osaa. Miksi tehdä paskaa, kun voi tehdä hyvän editointiohjelman, mikä toimii. Joka ei valita, että sun videon formaatin muoto on väärä. Se ei pitäisi valittaa sitä, että jos sä kuvaat videon, niin sen pitäisi toimia. Eikä valittaa, että vittu muuna sinun videon tiedostua toiseen muotoon, kun se on väärä, joka ohjelma ei sitä tunnista. Näin. Mulla oli kans sillä, ettei mennyt GoPronkaan videomuotoa tunnistaa noi edittiohjelmat. Näin. Nyt ei tässä sen kummempaa. Ei. Mutta mennyt ihan mukavasti. Tää päivä on mennyt ihan sellain 2/5. Ei muuta kuin oikein hyvää yön jatkoa. Meikäläinen lähtee katselemaan nukkumatta ja minkälaiset uudet se tarjoilee, vai tarjoileeko se yhtään mitä, vai pyöritäänkö sängyssä niin, että lähtee. Eikä tuu uni sitten millään, vai nukutaanko koiran unta vai minkälaista unta nukutaan. Näin. Mutta ei se ole sen ihmeempää. Tällä se tällä kertaa. Ei muuta kuin koittakaa jaksaa näihin kuviin ja näihin tunnelmiin. Täältä tähän. No niin, nopeasti tähän iltaan, mikä iltaan vielä nopeasti, yksi juttu. Mä tuossa ennen kuin äsken lopetin videon, niin sitten mä ajattelin, että mä katon tonne, mulla oli sellainen kutina, että mä katon tonne, että onko tuolla tullut mitään, tiputettu postiluukusta mitään, ei ollut tullut. Sitten mä katoin ulkoa, että onko oven takana valot oli päällä, kun siellä kun on liikettä krapussa, niin on valoja. Sitten mä ajattelin, että mä katon sinne tonne oven taakse, onko oven takana mitään. Ja siellä oli tämmönen lappu. Tää lukee, että pitää lukea videolla. Morjesta Nilo 2. Olemme kovia faneasi ja olemme katsoneet sinun videotesi ja vuosittain suun, mutta ei siitä sen nyt on kohtalaiset lahjoitukset, että ei tarvii varmaankin heittää sitä surullisen kuuluisaa vittuilun niihin mihin muihin. Mutta myytin hyvää joulun odotusta ja lumen. Pidän lippu korkealla ja hymy huulille.
Sanoisitko vielä terveisiä kyseiselle henkilölle? Mitchelle, Aarolle, John Tuche, 16:lle, lähtee terveiset Reve, Chile, Edulle ja Googlesille. Joo, nautihan elämästä Anna, älä anna Jonnien pilata sitä. Oli tässä lapussa ja lapussa. Kiitos näin tästä lapusta. Joo. Siellä oli tämmönen muovipussi. Siellä oli tämmönen supermarketin muovipussi. Mitähän muovipussista tulee? En tiedä yhtä itsekään. Täällä on tämmönen iso ekstran mätitahnaa. Ai ai, päästään erikuttelemaan. Sitten täällä oli Rainbow vaahtokarkkeja. Kiitos niistäkin. Sitten täällä olisi iso pullo Mountain Deviliä. Kiitos siitäkin vielä. Sitten täällä olisi testiin tumma laaker alkoholiton olut. Mä en oikein näistä alkoholittomista oluistakaan hirveästi pitää, mutta kiitos vaan nyt lahjoituksesta. Ihan hyvä ele oli tämmönenkin. Alkoholiton tumma laaker olut. Mä en oikein pitää noista oluista. Mikäs tää on sitten? Aktiiviseen elämään. Vitamins. Aktiiviseen elämään. Kiitos tällaisestakin. Kiitos tällaisestakin ihan isolla kädellä täällä. Ja sitten iso käsi vielä tähän loppuun. Tähän mä voin sanoa, että nyt mä en voi muuta kuin kiittää. Kiittää. Ai että. Nyt sitä taas pitkästä aikaa on. Sitä pitkästä aikaa on sitä meikäläisen lempparia. Maksaa yli 5 euroa, lähemmäs 5 euroa purkki. Mikä se on? Ai. Kukkosoosi. Jumaliste. Kukkosoosi. Kattokaa, se on vielä avaamaton. Sinetä tuolla. Nyt ei voi muuta kuin isoa käyttää tällä etänä kiittää isosti. 5/5. Ei muuta kuin näihin kuvia tunnelmiin. Tässä on sellainen setti, että ei mun muuta sanoa kuin huhhuu ja vielä kerran huhhuu näihin kuvia tunnelmiin. Tällaiset oli oven takana ja tuli sellainen kutina, että oven takana oli jotain. Ja tällainen setti siellä oli, että ei muuta kuin iso peukku sinne päin. Kiitoksia. Ihan mahtavaa. Näin. Menen ihan sanottomaksi, ainakin tästä. Kukkosoos. Kukkosoos. Tää on niinku... Tulee sellainen olo, kun pikkulapsi saa tikkarin tai semmosen karkin, mitä se haluaisi karkkia, niin tulee sellainen olo, kun pikkulapsi saa jotain. Ihan sellainen fiilis tulee nyt. Ai. Nyt menee sanattomaksi. Mulla on kukkosoosia, mitä on sinulla? Ai. Näihin kuviin ja tunnelmiin vielä kerran tähän näin iso kiitos. Ihan mahtavaa.